Ja käy. No niin, vartijan voimankäytön kaasusumutin osuen vapaaehtoinen altistus. Kohdehenkilö näkyy edessä. Sinä olet täysin vapaaehtoinen tähän altistukseen. Kyllä. Onko sulla mitään sairauksia tai allergioita, astmaa? Ei. Mitään haittaavia tekijöitä? Ei. Hyvä. Sumuttimena käytetään Sabre 5% juovasumutinta. Päivänmäärät kaikki on kunnossa. Lähdetään tekemään altistus. Kohdehenkilö voi mennä seisomaan siihen. Apumiehet voi tulla tuonne valmiiksi. Sä haluat pitää silmät kiinni. Sulkea silmät. Sen jälkeen mä kysyn, että onko valmis nyökkää. Sen jälkeen tulee sumutus melkein välittömästi. Ootko valmis? Saatko silmiä auki? En. Mikä on vointi? Vittu mä näen. Sattuuko? Sattuu. Tämä. Missä se? Tai minäkin muuten tästä kaasa. Ei se mitään, saatiin kumpi. Joo. Hyvä oli sumut. Maistuu suuhun. Miekää juokseva vejolle. Saatiin vittu kumpikin sapata. Tiedätkö minä? Etkö sä saa? Minä sanoin, että me kävitin kumpikin. Jatka vaan, oo juokseva vejolle. Juokseva vejolle. Älä hiero hirveästi, heittele sitä vettä paremminkin. Mä oon ihan suuhaan. Rauhallisesti hengitellä. Rauhallisesti vaan. Saatko silmiä auki? Pystytkö aukaisee silmiä vängällä? Ei pysy auki. Jatkaa vaan huuhtelua. Mahdollisimman rauhallisesti. Hengität rauhallisesti. Kyllä täällä vähän. Koska tuolta laittaa ovi auki, niin tulee vähän läpivä. Hyvä kaakuri. Välillä koetat aukaista silmiä, kun kunnolla laitat vettä sinne silmille. Silmistä lähtee kaikki pois. Voit laittaa koko pään välillä sinne hana alle, niin että huuhtoutuu hiukset ja kaikki, jos niihin meni. Saatko silmiä auki? Pysyy vähän aikaa ainakin. Kouristuu takaisin. Tuntuuko kipuja? Silmissä vittumaan. Minkälainen hengitys on? Ei oo mitkään porakka ollut. Limaa ei. Syljet vaan kaikki tupeksit, kaikki limat pois, niin sitä ainetta ihan tulee pois sieltä hengitysselimissä. Nyt kuitenkin pystyssä jo heittoutta lihaksissa. Ei jos se vituttaa. Hyvä. Kyllä tähän vettä tarvii, muuten vittu niin ei. Tulee vittumaan. Ottaa vaan sinne veden alle ja silmiä vängällä vaan aina auki, kun huuttelet naamaa. Mulla on niin kunta. Nämä on kitalaisia kyllä. Se meni vähän todella. Tuolla on kans. Aukaiset niitä silmiä aina, kun huutettua. No pulssi minkälainen tällä hetkellä? Hakkaako sydän hirveästi? Ei hirveä. Silmät rupeaa pysyä auki.
heti tota huomioon, niin itselläkin. Siinä huomaa sen merkityksen, että se on aina peräännyttävä. Se ei kohde sitten saa itse saada. Tuolla paavissa. Tuo on lämmin. Ja se voi vieläkin lämmittää. Kyllä tää on aika viljaa. Kylmiltä on tällaista tullut. Se voi olla puhkista, jos ei lämmin. Kuinka pitkä tää kestää? 40 minuutista tuntia. Paljonko mennyt saadaan? Kallelle. Tuollahan se varmaan tukassakin, kun on pitempi, niin sitä... Kyllä se tuntuu, että se tuli justiinsa takaisin tuolta vähän. Niissä ihan tällä lailla. Se valuu pois tuolla. Niin mä saan kaitettua suoraan. Laita pää alaspäin ja kallelle. Niin, kahtot vähän niinku Näin. tää noin. Niin, että se valuu, että se ei vaan naulalle. Siitä vaan. Noin, just sillä niin. Huiluttelet sitä siinä tarpeen niin hengittelet vaan reippaasti ilmaa sisällä. Ei tämä, joo ei lepattaa. Kannattiko? No nyt on vähän parempi, mutta jos olisit kysynyt vartti sitten, niin on sanonut, että ei vittu kannattaa. Ei kyllä, mutta en toista kertaa, niin ellei oo pakko, niin ota. Laita pää vaan. Saa olla joku muu. En tiedä tottuko, ei tähän kyllä varmaan totu. Ei joka päivä saa. Se on vähän niinku Tai synnytyksen hyvä kanssa tämä. joka kertaa helpompi. Niin, joka on helpompi. Ja toinen kerta on helpompi. Niin, oikeastaan en myötä. No ilma tekee yleensä tehtävänsä kyllä. Joo. Se on hyvin huuheluva aine pois sitten sitä. En tiedä, ei tätä ihan jos pikku suusoitosta tai Kehtaa ampua heti. tönimisestä viite kyllä. Ei se nyt heti se pitää niistä.